Hei, mä sain sen mallikuvauksen ja Henkka pystyi suomeksiseksi nepkaan. Että sammele, että sanettakaan. Miksi mä saan mennä kattoo mun poikafrendiä? Olet täällä hoidossa, et Henkan kaivosta. Joo, tää on kyllä ihan huono paikka. Mä en osaa oikeesti ikinä minkä. Miten me voitais paeta? No mä en taju, mutta mä ainakin haluan tänä iltana varata. Niin mäkin. Että ikinä arvaa. Kaukopartio saa Everstiltä ohjeita talvella 1942. Ollaanko me puhuttu, koska oot ollut? Kato miten hieno paita. Mä menen muuten huomenna esittelee just tota paitaa. Mut hei, vuoristojääkärien mukaan seuraa lyhyt aaltoasema, jolla pidetään yhteyttä kärkeen 15.5. Meidän pitää yöllä karata. Yöllä. Mahtava kirja. Koska ei päästä meistä muuten. Mut hei, mä menen nyt. Mummi, mä menen tonne Mä vielä vessaan.